Olla, istua, seisoa, syödä, juoda, odottaa, ymmärtää, muistaa, unohtaa, ajatella, tietää, osata, opiskella, oppia, kysyä, vastata, pyytää, sanoa, kertoa, keskustella, nukkua, herätä, nousta, maata. Pestä, tiskata, siivota, imuroida, uida, kävellä, pyöräillä, ajaa, juosta, pelata, leikkiä, soittaa, ottaa, antaa, lainata, tavata, tutustua, tehdä, nähdä, katsoa, tulla, mennä, lähteä, jäädä, saapua. Käydä, tuoda, viedä, rakastaa, vihata, tykätä, pelätä, pukea, riisua, maksaa, ostaa, myydä, kirjoittaa, lukea, kuunnella, kuulla, piirtää, maalata, nauraa, itkeä, hymyillä, matkustaa, muuttaa, työntää. Vetää, nostaa, laskea, laittaa, heittää, häiritä, valita, tarvita, hoitaa, auttaa, varata, tilata, asua, syntyä, elää, kuolla, etsiä, löytää, avata, sulkea, korjata, riittää, laulaa, tapahtua, alkaa, aloittaa, loppua.